puolen litran Mad Grog nimittäin. Ikun hyvää. Joo, tervetuloa katsomaan tätä episodia, everybody. Haa, kiersimme bossin. Ohitamme huorat sun. En mä oo näitäkään ikinä katton. Helvetti on hieno. Damn. How do we reach these loots? Use a rotating door. Kato mitä täällä löytyy. Älä juosit paskaa. Off with the head prayer, bitch. Boing, boing. Pitäisikö vetää loppupeli silleen läpi, että aina kun hyppää, niin sanoo boing, boing. Aaaaah! Korkeeda päädit! Boing. Boing. Haisee bossilta. I smell a fucking boss. Fuck! Aika paha. Döda. Te döda. Kokeillaan sitä huoratsuu sittenkin. Tämä on geissa. Sen takia se on huoratsu. Minä haastan sinut. Kaksintaisteluun. Oi saatana, miten sä pääs lyömään? Alright, come here, bitch. Ei, kun se osuu pahasta. Joo, nyt alko löytymään. Nyt pitäis vaan muistaa, mitä me tein äsken. Miten se oli? Tappaa sitä enemmän kuin se tappaa minua. Eikö se silleen mennyt? Death Sword Beast! Oho, osuin. Ei kyllä pitää tehdä tota. Mitä kun se seisoo väärinpäin se koko jätkä tossa? Aha! Se tulee tuo usvaa perseestä! Tuo usva ei saa koskea. Mitä vittua tapahtuu? Vähän kuin Punch-Outis Doc Lewis ohjeesta Lille Mäkki, stick and move, stick and move. Joo, kyllä. Just toi vitun sumu. Se käyttää jotain sumuhyökkäyksiä. Ei nouse! Ei ollut lähelläkään. Kiertämistekniikka on toimin kaikista parhaiten. Miten sen saa osumaan, saatana? Sormi väsyy. En saa iskui perille, saatana. Mikä vittu tässä on? Mikä mättää, hä? Ime sitä saatana puteliin! Oh! Sillä on ainakin kaksi täppää. Niin on, sillä on kaksi täppää. Mä en osannut vielä yhtäkään täppää pois. Mut joo, me menen leputtaa etusormeen nyt. Et ei ihan toimi. Vittu kun tää on hidas. Tää niin jo. Viitun paskakompot. Nää just upgradein taistelutaidoissa. No niin, hyvä. Mitä? Mitä siinä tapahtuu? Hei, saa torjua hei. Niin ja herätys. Hello everybody, welcome to Watch. Hack and slash. Anteeksi, otin vähän huikkaa tuossa. Die you demon bitch. Mitä vittuunkin tapahtuu? Oi saatana, se sai ilmasta. Pikkuisen lämmittelyä, kattokas. Ei, että mä rollasin sen. Perkele. Näin. Hyvä, alkaa sujuu. Vittu, tää on vaikea peli. Voi hitto, on vaikea posse. Die you filthy whore! Yksi asia on varma. En enää ikinä syö geissaa tän jälkeen. Yes. Yes. Hies. Hies ylilaidan. Nyt se menee köykeä, easy, helppoa. Sanoin jälkeen, olen samaa mieltä. Vaatiks tää niin paljon malttia tää possi? Oho. Emme saa sit hengissä nyt. Nyt ei oo semmonen vire, nyt ei oo peli vire. Shake, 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 shake that booty, shake. Ja silleen, you know.